Tervetuloa mielenkiintoisen mielen maailmaan. Kempe Podcast ylpeänä esittelee uuden sarjan. Näissä jaksoissa sukellamme suoraan mielen toiminnan syövereihin. Aloitetaan. Jees, Kempe Mikko tässä terve. Tällä kertaa jaksossa Viljami Lehtonen, eli tänään syvennytään taas mielenkiintoisen mielen syövereihin ja mahtava saada sinut tänne. Sä teet perhekonstellaatiotyöpajoja ja sulla on myös Miehen mieli podcasti. Ihan aikaksi tervetuloa. Hei, kiitos ja tosi paljon kiitos kutsusta. Joo, mahtavaa, että pääsit mukaan tähän meidän sarjaan. Ja ihan aluksi ajattelin, että sä voisit ehkä esitellä itseäsi enemmän katsojille ja kuuntelijoille ja kerro, että miten sä oot ylipäätään kiinnostunut vaikka pitämään perhekonstellaatiotyöpajoja. Okei, mä voin esitellä niin, että mä annan tämmöisen pienen hissipuheen ylipäätänsä, mitä mä teen, että se antaa vähän kontekstia, koska mä oon aika monen paikan mies ja mulla on tosi paljon eri juttuja, mitä mä teen, mutta mulla on siis pääammatti, mä oon kehoterapeutti, tehnyt sitä 13 vuotta ja opiskellut ihmisen kehon ja mielen yhteyttä hyvin pitkään, lähtien ensiksi semmoisesta omasta kiinnostuksesta itseäni kohtaan, että mitä mulla tapahtuu mun sisässä ja mulla oli aika villi nuoruus, jos näin voi sanoa, ja se teki mulle sen, että mun oli pakko oikeastaan lähteä tutkimaan sitä, että mikä mua vie eteenpäin, koska mua vei semmoiset asiat eteenpäin, jotka ei ollut niin kauhean hyviä, ja vei mut paikkoihin, jotka ei ole kauhean terveellisiä. Ja siitä tuli semmoinen tietynlainen itsekasvun prosessi, joka lähti sellainen parikymppisenä oikeastaan liikkeelle, ja se vei mua niin kuin eteenpäin, ja koska mä rupesin ensin opiskelemaan itseäni ja mitä mussa tapahtuu, niin siitä tuli mun ammatti ensin tällä kehoterapian osalta ja sitten se lähti liikkumaan eteenpäin niin, että siinä oli paljon niin kuin erilaisia juttuja, mitä mä tutkiskelin ihmisen mielestä ja kehosta ja ravinnosta ja biohakkeroinnista ja kaiken näköisestä. Mutta sitten yhden kerran mä luin blogitekstin mun ystävältä, joka oli käynyt tämmöisessä perhekonstellaatiotyöpajassa. Ja hän kuvasi semmoista, että miten hänen suvussaan on tietynlaiset kivut liikkunut ja miten hän on tiedostamattaan toistanut jotain malleja hänen omassa elämässään, mitä hänen äitinsä ja isoäitinsä ja jne. On toistanut. Ja hän tuli niistä tietoiseksi siinä työpajassa. Ja kun mä luin sen blogitekstin, mulla nousi karvat pystyyn. Mä sanoin, että ihan niin kuin joku olisi kuvannut mun elämää. Että miten on niin kuin mahdollista, että jollakin on niin kuin ihan samanlainen tarina kuin mulla. Ja sitten siitä kohtaa mä olin että hei, mun on pakko päästä perhekonstellaatiotyöpajaan. Mä menin ensimmäiseen ja mun vaimo oli itse asiassa just silloin, meillä ensimmäinen lapsi tuli vähän sen jälkeen, niin vaimo oli siellä mukana, hän oli raskaana. Ja sitten tuli sellainen motivaatio, että nyt kun mulla tulee lapsi, niin nämä tietynlaiset kuviot, mitä mä oon kantanut, niin menee seuraavalle sukupolvelle, ellen mä katon ja pysäytän niitä. Niin sitten siinä oli niin kuin samaan aikaan se, että mä tein sitä omaa prosessia ja halusin sen, että mun lapsi ei joudu kantamaan näitä juttuja. Ja sitten kun mä jatkoin sitä, niin sitten jossain kohtaa sit tuli, että no mähän voin tehdä tätä enemmän, mähän voin opiskella tätä enemmän ja sitten musta tuli pikkuhiljaa ohjaaja. Ja se, niin kuin se prosessi meni oman prosessin kautta sitten ohjaajaksi. Joo, kiitos tästä mielenkiintoista. Joo, meillä oli siis tässä vaiheessa voin sanoa, että varmasti se jakso on tullut ulos. Meillä oli ratkaisukeskeisen terapian asiantuntija, psykiatri John Pihlaja. Ja sitten tästä päästään ehkä tämmöiseen niin kuin mielenkiintoisen kysymykseen, koska me keskusteltiin siinä esimerkiksi eri terapian muodoista. Ja hän oli vähän sitä mieltä esimerkiksi, että hän on kouluttanut monia ratkaisukeskeisen terapian asiantuntijoita. Ja tälleen lyhyys kärjistys, käykää ehdottomasti katsomassa se jakso ja se, mitä John Pihlaja siinä sanoo. Mä nyt vaan tälleen teen tämmöisen lyhyen summa summarum analyysin siitä, että siinä ratkaisukeskeisessä, niin kuin nimi sanoo, pyritään niin kuin keskittyä siihen ratkaisuun. Ja esimerkiksi se, että ihminen vaikka laatii jotkut tavoitteet, tekee pieniä askeleita tavoitteita kohti, niin se olisi niin kuin terapian muotona tutkittu todella hyväksi ja toimivaksi. Ja mun näkemys oli vähän se, että John Pihlaja ajattelisi että esimerkiksi, että niin kuin tämmöiset terapian muodot, joissa pyritään vaikka johonkin syvällisempään omaan oivallukseen ja sitä kautta esimerkiksi semmoisen terapian muotoon, missä ihminen voimaantuu tai näkee asian tai elämänsä eri perspektiivistä ja että se auttaisi
niin ei olisi kenties hänen mielestään ihan yhtä niin kuin voimaannuttava tai kenties tehokas terapian muoto. Ja ajattelin just hypätään tähän kysymykseen heti, että mitä sä oot tuosta mieltä ja miksi sä näkisit esimerkiksi sun perspektiivistä, vai onko näin, että miksi just perhekonstellaatio on sun mielestä hyvä terapian muoto? Tuo on tosi hyvä kysymys ja mä voisin ehkä purkaa sitä sillä tavalla, että mä oon tämän Pihlajan kanssa sillä samaa mieltä siitä, että ehdottomasti ihmisten täytyy nimenomaan purkaa asioita ja rakentaa tämmöisiä askeleita tai eteneviä polkuja kohti jotain. Mä oon niin kuin siitä samaa mieltä, kyllä. Ja monelle ihmiselle se voi olla, että se on just mitä he tarvitsevat, jos heillä ei esimerkiksi ole sitä, että selkeitä niin kuin elämän suuntaa ja selkeitä tietynlaisia semmoisia dopamiiniluuppeja, että kun mä teen yhden jutun, niin sitten mä oon metrin lähempänä mun maalia ja sitten taas seuraava ja sitten sun aivot toimii, menee asteittain eteenpäin. Se on niin kuin todella jees, kyllä. Ja se ei perhekonstellaatio niin kuin mitenkään sulje pois. Mutta siinä sitten tullaan siihen, että mä koitan asettaa mun sanani jotenkin sillä nätisti tässä näin, koska mä en koe ratkaisukeskeisyyttä kauhean niin kuin ehkä tehokkaaksi terapiamuodossa yleensä. Jos me otetaan niin kuin koko terapiamuodon kaikki skaala, niin mä näen, että ratkaisukeskeisyys on niin kuin se, joka tietyllä tavalla ottaa niitä kirsikkoja sieltä kakun päältä. Ja mikä on niin kuin tosi hyvä oikeassa paikassaan, niin kuin lyhyt terapia esimerkiksi, joku otetaan 10 kertaa, etsitään joku ratkaisu johonkin asiaan, joku auttaa sua ja peilaa siinä. Mä näen sen enemmän semmoisen vähän niin kuin coaching-tyyppisenä juttuna. Se on tosi hyvä. Mutta kun me ollaan terapeuttisissa ympäristöissä asioiden äärellä, jossa on tosi paljon kipua. Esimerkiksi trauma, esimerkiksi se, että on lapsuuden ympäristö, missä ei ollut vaikka kauheasti peilaamista, vaikka tunteellista peilaamista, että on ollut tosi vanhemmat, jotka on itse ollut jollakin sortilla itse traumatisoituneita tai masentuneita tai alkoholisteja tai muita, niin se jättää meidän sisälle tosi syvää arvottomuutta, kipua, ja jos me koitetaan sitä arvottomuutta, kipua ratkaista just nimenomaan jollakin semmoisella, että ajattele vaan positiivisemmin, että älä ajattele noin, että joku semmoinen NLP-tyyppinen, että vaihda vaan sun mindsettis, niin siinä ei me yletytä tietynlaisen semmoisen se ihmisyyden äärelle, missä esimerkiksi perhekonstellaatiossa ollaan koko ajan. Eli mä ajattelisin sillä tavalla, että ratkaisukeskeisyys toimii tuolla niin kuin vähän ylemmillä osa-alueilla, jos sun niin kuin tietynlainen ydin on tarpeeksi ehjä. Ja se on niin kuin täysin ok. Meillä on erilaisia terapiamuotoja erilaisiin tilanteisiin, mutta sitten kun me tehdään perhekonstellaatiotyöskentelyä, niin se humpsahtaa aika syvälle niin kuin meidän semmoisiin ydinkipuihin. Ja se on se ehkä se erotus, mikä mä tekisin, että me tarvitaan molempia, mutta se on vähän niin kuin, että meillä on erilaisia työkaluja työkalupakissa. Että jos sulla pitää hakata naula seinään, niin vasara on hyvä. Mutta sitten jos sulla on vaikka joku Letterman, niin sä pystyt tekemään sillä aika paljon enemmän juttuja. Että sitten tämmöisen vertauskuvan mä tekisin siihen. No sä puhuit tuosta raumasta ja kivuista, niin miten sitten sen perhekonstellaatio auttaa niissä sun mielestä esimerkiksi paremmin, jos pitää käsitellä jotain syvempää traumaa tai sä näet, että sulla on muodostunut traumoja sun lapsuudesta, niin mikä on se menetelmä, mikä sun mielestä, miten sä näkisit, että se perhekonstellaatio esimerkiksi, miten se niin kuin auttaa konkreettisesti sellaisissa tilanteissa? No, siinä lähdetään muutamista erilaisista kulmista. Se riippuu tosi paljon yksilöstä, että mikä se on se, että millä teemalla se yksilö tulee siihen työpajaan esimerkiksi. Että siinä ei lähde sillä tavalla, että me lähdetään kaivaa verta nenästä, että nyt tässä on tämä trauma ja nyt revitään traumat auki. Se ei ole niin kuin se pointti. Enemmänkin on se pointti, että me laajennetaan ihan ensiksi meidän ymmärrystä siitä, että mitä tapahtui. Et jos mä otan esimerkin tämmöisen, että tosi niin kuin yleinen Suomessa, että jos otetaan niin kuin sanotaan meidän sukupolvi, että meidän sukupolvista isovanhemmat oli sodassa. Ja tosi monella on kokemus esimerkiksi omasta isästään semmoinen, että hän on ollut tosi niin kuin etäinen ihminen. Ja sitten voi tulla esimerkiksi henkilöllä kokemus, että mun isä ei rakasta mua.
Ja sitten me käydään terapiassa sitä läpi, että isä teki sitä, isä ei rakasta mua, se ei ollut siellä, mutta se kävi duunissa ja se antoi kumminkin ruokaa ja jne. Niin sitten me lähdetään perhekonstellaatiossa katsoa sitä, että mitä siinä tapahtui siinä tilanteessa. Okei, että mitä sun isän isälle tapahtui? Okei, hän oli sodassa ja kaikki suomalaiset miehet, jotka oli sodassa, traumatisoitu siellä enemmän tai vähemmän. Se on niin kuin fakta. Ja sanotaan, että hänellä tapahtui jotain, hän loukkaantui, joku veli kuoli sodassa ja muuta, ja hänestä tuli vaikka alkoholisti sodan jälkeen, mikä on niin kuin tämmöinen Suomessa tosi yleinen tarina. Ja kun kasvaa tämmöisen isän kanssa, niin se on aika vaikeaa, jos ajattelee sun omaa isää, että minkälainen hänen niin kuin isäsuhde oli. Ja hän on voinut esimerkiksi oppia siitä sen, että ei ole mitään väliä, mitä mä tunnen, joka tekee hänen sisällään semmoinen syvän niin kuin aukon suhteessa hänen omaan isänsä. Ja sillä setillä hän tulee sitten sun isäksesi. Ja siitä tulee semmoinen niin kuin ihan ensimmäinen niin kuin ymmärrys siitä, että tässä ei ole kysymys mun ja mun isän välisestä dynamiikasta, vaan se, että mun isä on myöskin mies, jolla on ollut isä, ja se on se pohja, mistä hän on lähtenyt liikkeelle. Ihan ensimmäiseksi konstellaatiossa tehdään se, että me avataan sitä tietynlaista perspektiiviä, ja puhutaan, että me katsotaan niin kuin systeemisesti sitä, ja sitten myöskin siellä on niin kuin äiti, että mikä on ollut se äidin rooli siinä, ja tämä jo tekee niin kuin tilaa sinne systeemiin, sillä tavalla, että me ei jäädä semmoiseen se länsimaiseen yliindividualismiin, että tämä on minun asia ja minun sisällä tapahtuva, vaan ei, että me ymmärretään, että hei, nämä on niin kuin perheitä. Me ollaan perhesysteemissä sisällä. Se on niin kuin ihan ensimmäinen asia. Ja sitten sen jälkeen me lähdetään katsomaan, että olisiko mahdollista terapeuttisella työskentelyllä löytää rauhaa suhteessa siihen isään, osaksi käyttää sitä perspektiiviä, että mun isä oli myöskin niin kuin vammautunut sen takia, koska hänen isälle tapahtui jotain, ja voi olla, että se on vielä niin kuin seuraavakin sukupolvi. Ja sitä kautta, ensin sen ymmärryksen kautta, me lähdetään löytämään sitä niin kuin rauhaa meidän menneisyyteen, ja sitten toivottavasti jossain kohtaa löytää niin paljon rauhaa, että se kipu ei ole enää ylitsevuotavaa, jolloin tämä niin sanottu trauma ei se nyt ikinä ratkea, mutta se niin kuin kevenee. Eli pyritäänkö tässä niin kuin siihen, että se henkilö itse saa enemmän ymmärrystä, oivaltaa omasta menneisyydestä, omasta perhekonstellaatiosta asioita ja sitä kautta sitten kenties pystyy antaa enemmän isälleen anteeksi tai itselleen tai ymmärtää itseään, miksi tekee asioita. Tuossa ennen kuin laitettiin nauhoitus päänsä, mielenkiintoisesti esitit sitä myös esimerkiksi, että jos me lähdetään vaan ratkaisemaan jotain asiaa ja ei olla kysytty sitä syvempää kysymystä, että onko tämä nyt ylipäätään oikea kenties elämänpolku itselleen, niin sitten me mennään ehkä johonkin tiettyyn suuntaan, kun taas, että jos me lähdetään tutkiskelemaan ehkä, niin kuin sä tuossa kuvasit, enemmän itseä ja niitä omia valintoja ja miksi ylipäätään tekee sitä, mitä tekee, niin saattaa löytää ehkä konkreettisesti uusia elämänpolkuja itselleen, niin näetkö sä, että tämä perhekonstellaatio nimenomaan se on niin kuin yksi tapa, miten se auttaa ihmisiä? Siinä on semmoinen kulma, mikä mä voisin tuohon niin tuoda, on se, että perhekonstellaatio auttaa näkemään se, että mikä meitä liikuttaa. Ja kun mä puhun siitä, että mikä liikuttaa, niin tässä filosofiassa ajatellaan, että meillä on sisäisiä lojaliteetteja meidän sukuun. Ja just tämä esimerkki, mitä mä käytin nyt esimerkiksi tästä uran valinnasta, on se, että jos meillä on pari sukupolvea vaikka lääkäreitä tuolla, vaikka mun isä ja isoisä, niin siitä tulee semmoinen tietynlainen paine siitä, että mun täytyy seurata mun isän jalanjäljissä, halusin mä tai en. Ja riippuu tietysti tilanteesta. Ja meillä on, koska me rakastetaan, jokainen lapsi rakastaa vanhempiaan niin kuin defaultista, puhutaan semmoisesta sokeasta rakkaudesta. Kun sä synnyt vanhemmille, sä rakastat heitä. Ja silloin sä myöskin koet semmoista tietynlaista lojaaliteettia siihen sun vanhempias kohtaan, että millainen sun pitäisi olla. Ja sitten mä en puhu siitä, että sit on olemassa myös semmoinen niin dislojaliteetti, jos sä haluat olla täysin erilainen kuin sun vanhemmat, joka on niin kuin saman asian niin kuin kääntöpuoli. Niin tämmöisessä tapauksessa me sokeasti toistetaan tietynlaisia meidän suvusta oppimia kaavoja. Ja jos me ollaan tämmöisessä loopissa toistamassa jotain, mitä meidän suvussa tapahtuu, joko niin kuin sillä tavalla, että se on niin kuin positiivinen luuppi, että olen samanlainen kuin nämä, tai sitten tosi negatiivinen luuppi, että mä en ole yhtään niin kuin nämä, niin nämä molemmat tekee sen, että sä et elä sun omaa elämääsi. Ja silloin se, että jos sä oot semmoisessa pisteessä, sitten sä koetat ratkaista sitä jollekin niin kuin kikoilla, että miten mä voisin olla enemmän joku väärä,
niin se on vähän niin kuin perverssi ratkaisu siihen kohtaan, että sä oot menossa ihan väärään suuntaan lähtökohtaisesti. Mutta sä yrität päästä paremmin sinne. Niin, kyllä, niin paremmin sinne väärään suuntaan, niin. kyllä. Että okei, monestihan se menee niin, että esimerkiksi tämä on sanonut tämä henkinen opettaja, kun Adia Shanti on sanonut mielestäni hienosti sen, että kun meidän länsimaisessa yhteiskunnassa on paljon, enemmän ehkä miehiä, jotka painaa ihan jäätävästi tukkaputkella johonkin suuntaan, vaikka niin kuin bisnesmaailmasta johonkin. Ja sitten se pointti on, että ehkä joskus niin kuin pysähtyy. Ja sitten sieltä kysyttiin, että mitä tämmöisellä henkilöllä pitäisi sanoa, kun se menee niin kuin ihan täysin, juoksee, niin se sanoi vaan, että juokse vähän lujempaa. Koska se, mitä se tapahtuu, kun sä meet sikana väärään suuntaan, niin jossain kohtaa tulee se seinä, ja yleensä se ei ole kauhean mukava sit se seinä, mikä sieltä tulee, ja jolloin sä tuut sen äärelle, mä oon ehkä elänyt jonkun muun ihmisen elämää tai jotain tarinaa, mikä ei välttämättä ole niin kuin mun tarina. Ja se on tosi hienoa, kun semmoinen tapahtuu. Yleensä tosi kivuliasta, mutta tosi hienoa. Mutta perhekonstellaatiossa koetaan mennä niin kuin ennen kuin se tapahtuu. Ja se lähtee nimenomaan ensin se kaikki lähtee siitä, että sä tiedostat, että mikä minua liikuttaa. Ja sitten sen jälkeen sulla tulee niin kuin valinta, että haluanko mä liikkua tuohon suuntaan vai olisiko mun sisäinen impulssi tehdä ehkä jotain muuta. Tästä tulee mieleen, jos haluat jakaa, sä kerrot tuossa alkuintrossa sun villistä nuoruudesta. Tuli vaan mieleen, että onko tässä käynyt se sun kuvaama esimerkki, että sä olit jo menossa lujaa johonkin kenties väärään suuntaan, mikä sitten pysäytti sut. Ehdottomasti, että tää on niinku... Haluatko sä jakaa sitä? Mä oon siis jakanut muutamassa podcastissa aika pitkältäkin sen, mitä mulla on käynyt mun nuoruudessa, mutta mä voisin lyhyesti kertoa siitä sen, että Sä haluat blukata podcastia, jos jotkut kiinnostuu ja haluaa... Joo, siis mä oon ollut muutama ihmisiä, siis eläimiä podcastissa, Henry Soinnunmaan podcastissa mentiin syvällä mun lapsuuteen, ja sitten mä olin itse asiassa, mikähän se oli, Kuka sinä olet? Podcastissa myöskin siinä mentiin paljon. Jos kiinnostaa. Niin jos kiinnostaa kuunnella mun tarinaa pitempään, mutta siis käytännössä oli niin, että mulla oli aika paljon päihteiden käyttöä ja sitten mä olin 21-vuotiaana tosi pahasti psykoosissa niin kuin sen johtuen ja tosi niin kuin ojan pohjalla, joka lähetti semmoisen niin kuin syvän tarpeen niin kuin omalle eheytymiselle ja kasvulle. Ja mulla oli semmoinen klassinen, että tee jotain muuta kuin vanhemmat. Niin kuin se oli se, niin kuin se potkuefekti irti niin kuin mun suvustani, joka oli tietyllä tavalla hyvä liike tietyllä tavalla tehdä jotain muuta, mutta sitten toisaalta mä menin taas niin ihan niin kuin ojasta aallikkoon, joka sitten vaati sen, että okei, no nyt ehkä mä palaankin tänne näin ja sitten löydän jotain, mikä on vähän terveempää mun sisässä. Tuli meille vaan, että mutta oliko näin, että sä mainitsit tuossa, että sun isä oli, jossa mainita ratkaisukeskeinen, mutta löysitkö sä nyt ehkä sun isän jäljet uuden? Joo, no ehkä se on että sillä tavalla mä oon naureskellut sitä, että mä oon tällä hetkellä, mun työpaikka on samassa paikassa, missä mun äiti oli ennen töissä. Mun äiti oli opettaja. Mä oon siinä samassa koulussa, se on nykyään yritystalo. Mä oon siellä töissä ja sitten mun isä oli ryhmäterapeutti ja se teki terapiaa ryhmille, niin periaatteessa mä teen nyt sitä ihan samaa, että nyt mä oon niin enemmän, vähän eri kulmasta, että sillä että olen takaisin niin tämän mun suvun jatkumon luona, mutta mä valitsen sen itse myöskin, että mä haluan tehdä sitä, koska mä oon siinä omasta mielestäni suht hyvä ja se saa mut virtaamaan. Mutta tästä päästäänkin mielenkiintoiseen. Valitseksä sä varmasti itse, tästä tulee tämmöinen niin kuin free will tahtokysymys, että siis mun pointti vaan siis se, että jos alustaa vielä, että jos meillä on niinku tämmöisiä vaikka traumeja, niin varmasti usein voi olla tiedostamattomia traumeja, että me ei niistä itse tiedosteta ja se on just miten se esimerkiksi saattaa vaikuttaa siihen, miten me valitaan joku polku ja mihin suuntaan me ollaan menossa, niin siitä itselleni mun mielestä mielenkiintoinen kysymys se on just se, että jos mä mietin itseäni, niin minkälaisia tiedostamattomia traumeja mulla kenties on, koska nimensä mukaisesti ne on tiedostamattomia. Jos näitä on, niin voiko ne niin kuin vaikuttaa vielä, vaikka sä oot tehnyt itse tutkiskelutyötä. Ja tästä just, kun sä sanoit vaan, että okei, nyt sä oot valinnut itse tämän työn, vaikka jatkaa sun isäs jalanjälkiä tässä suhteessa, niin vaikka sä itse koet, että sä olet itse sen valinnut, niin voiko se olla silti joku tiedostamaton valinta jostain
kauempaa, mikä silti vielä vie sua tähän. Niin mistä tietää, että sä oot itse sen valinnut esimerkiksi? Voisin ehkä sanoa sen vielä siitä, että mä en ajattele sitä sillä tavalla, että ne on niin tiedostamattomia traumoja mun elämästä. Mä vaan ajattelen, että enemmän, että ne on niin aikaisemmista sukupolvista. Että esimerkiksi mitä mun isoisä ei pystynyt käsittelemään, niin se tietyllä tavalla tulee lapsivedessä sille seuraavalle sukupolvelle tai isoäiti. Ja ne kulkee meidän suvuissa tietynlaiset tarinat, hyvät tarinat myöskin, vahvuudet, mutta myöskin se kipu. Ja se ei ole niinkään, että mun elämässä välttämättä tarvitsee olla sitä sisältöä, se vaan riittää, että se on ollut mun isän tai äidin elämässä, koska mä oon tietysti heidän niin kuin poikansa ja mä ajattelen sitä semmoisen niin kuin psyykkisenä maatuskannukkena, että mun psyyke rakentuu siitä, että missä mun vanhemmat on ollut siinä pisteessä, kun mä oon syntynyt ja ollut mun lapsuudessa, mutta heidän psyyke rakentuu siitä, missä he ovat olleet, että siinä on niin kuin maatuskanukkoja maatuskannukkien päällä. Näinhän se on, mutta toisaalta onhan ne kuitenkin tavallaan siis jollain lailla meidän oman mielen kertomuksia silti myös se, miten me niin kuin analysoidaan se meidän isän ja isän elämä. Niin se, että miten me nähdään, että okei, miten se sota on vaikka hänen vaikuttanut, vaikka jos sanotaan nyt vaikka isoisä, niin silti mehän konstruktoroidaan joku idea siitä, että miten me ajatellaan, että se isoisän elämä on mennyt ja mitä traumoja se hänen menneisyys jättänyt hänelle. Ja sitten me tavallaan niin kuin analysoidaan sitä itseämme niin kuin sen pohjalta silti, niin eihän me tiedetä silti vaikka, että miten täysin se... Ehdottomasti me ei tiedetä, mutta konstellaatiossa ajatellaan sillä tavalla, että sille ei ole edes niin paljon merkitystä sillä niin kuin mentaalisella tiedolla. Okay. Et jos sitä mennään vaikka enemmän niin kuin vaikka tämmöiseen hermostotasoon, ja mä en tiedä, onko sulla tuttu polyvakaaliteoria, onko ikinä kuullut siitä? Liittyykö se tähän niin kuin vakuushermoon? Joo. No, mutta yksinkertaisuudessa ajatuksena on se, että jos yksinkertaistaa sitä, että meillä on tietynlainen liskoaivo meidän sisällä, joka liittyy meidän hermostoon, ja meidän hermosto skannaa koko ajan sitä, että onko mä turvassa vai en, että syökö joku mut vai eikö syö. Ja ihmisillä on tämä sama rakenne meidän sisällä, mutta se on vähän erilainen sen takia, koska meillä on aika paljon erilaisia muita niin kuin kognition tasoja, mutta siellä alla on se hermostotaso. Ja me opitaan hermostollinen itsesäätely, se, että miksi nousee joku tunne, viha, raivo, että mä pystyn säätelemään itseäni, suhteessa siihen, miten mun vanhemmat ovat säädelleet itseensä, miten ne on peilannut esimerkiksi vaikka tunteet, vaikka nyt se viha on aika simppeli, että miten mun vanhempi on ollut sen vihan kanssa, että onko se ruvennut vaan huutaa ja rikkomaan ja raivoamaan asioita, tai rikkomaan asioita raivoamaan, joka tekee tietysti lapselle semmoisen tunteen, että hän ei ole turvassa, vai onko hän pystynyt olemaan jotenkin konstruktiivinen sen vihansa kanssa. Niin tämä tietynlainen hermostollinen tapa, tendenssi sen vanhemman toimia tulee hänen vanhemmaltaan. Ja se on meidän niin kuin psyykeen tosi syvässä alitajuisessa kerroksessa. Et esimerkiksi jos siellä on ollut sitä sotaa, traumaa, väkivaltaa siellä aikaisemmissa sukupolvissa, niin tämmöinen ihminen, kun se kasvattaa lapsen, niin se ei peilaa siellä ihan hirveän tervettä niin kuin ympäristöä. Ja yleensä suurimmassa osaksi vanhemmat tekee aina paremmin kuin aikaisempi sukupolvi. Mutta mitä enemmän siellä on tuskaa, kipua, paskaa, paniikkia siellä ylempänä, niin sitten se siirtyy asteittain alemmas. Ja kunnes joku on niin sanotusti pysäyttäjä ja valitsee sen, että hei, mä oon valmis katsomaan tätä kipua ehkä, mikä täällä on. Ja sitten sun kysymyksessä siitä, että mistä sen tietää, että vaikuttaako ne, niin kyllä mä niin näkisin, että ne vaikuttaa aina enemmän tai vähemmän, mutta se prosessi on se tietoiseksi tulemisen prosessi siitä, että sä tuut tietoiseksi niistä syvistä lainalaisuuksista, mitkä sua liikuttaa, ja sitten sä valitset itse. Ja kyllä mä niin kokisin, että mä jatkan, oma prosessi jatkuu koko ajan, että en mä ole mitenkään vapaa siitä. Ja että on vielä täysin valmis en ole valmis, että sitten kun hauta-arkku laitetaan kiinni, niin sit mä siinä kohtaa mä ajattelin, että mä oon valmis, että kyllä tämä niin matka jatkuu. Mutta tällä hetkellä tämä toimii mulle hyvin. Mutta sen mä voisin sanoa ehkä viimeisen tästä, että esimerkkinä on siitä se, että konstellaatiossa ajatellaan sillä, että rakkaus on kaiken alla. Että se on nyt vähän tämmöinen tylsä klisee, mutta että se on siellä alla. Ja kun sä oot yhteydessä siihen, niin sun elämä virtaa, susta tuntuu hyvältä, sä pystyt tekemään niin kuin produktiivisia asioita sun työssä, sun parisuhteissa, ja vaikka se sun ura niin kuin menee tosi hyvin eteenpäin. Mutta sitten jos se tuntuu semmoiselta niin kuin pakkopullalta, suossa hiihtämiseltä ja semmoiselta, että sä meet johonkin suuntaan, niin se todennäköisesti kertoo siitä, että sä oot vähän linjautunut väärin. Että se mitä sä teet, niin se ei ole jotenkin
syvää itseäsi. Ja mulla tällä hetkellä on semmoinen tuntuma, että koko ajan niin kuin tuntuu paremmalta esimerkiksi tehdä ohjaustyötä. Että se tuntuu hyvältä. Mutta sitten mä myönnän, että tuo mun kehoterapiatyö, niin se alkaa olla semmoista, että se ei anna mulle näin semmoisia kiksejä, koska siitä mä en jotenkin ihan pääse niin kuin siihen mun omaan essenssiin. Niin kyllä mä niin kuin näkisin, että mulla on tämmöinen pieni transitio tässäkin, että ehkä toi toinen työ on jäämässä ja tämä uusi on tulossa tilalle. Jes, tässä vaiheessa voisi muuten kaikille katsojille ja kuuntelijoille kertoa, että painaa tykkäysnappia, jos olet tykännyt tässä vaiheessa, ja kohta kerrotaan, mistä Viljamin löytää. Mutta totta kai tilaa kanava, tämä on tämmöinen välispiikki tähän, pieni mainos omaan YouTube-kanavalle. Mutta me jäätiin siihen, että puhuttiin näistä traumoista ja siitä, että mistä tietää, että esimerkiksi oikeasti aidosti itse valitsee vaikka jonkun elämänpolun tai muuta, niin mä sain kyllä kiinni, mitä sä puhuit ja mistä kerroit, mutta mä ajattelin vielä yrittää kysyä tätä näin päin, mutta onko se sitä mieltä, että voiko meillä olla jotain traumoja, mitä me ei tiedosteta, mitkä vaikuttaa esimerkiksi siihen, miten me valitaan vaikka oma elämänpolku tai valitaan tehdä, mitä me tehdään? Ehdottomasti, ja siihen voisi kumminkin, ennen kuin mä vastaan tuohon syvemmin, niin miettiä sitä, että mikä trauma on. Musta tuntuu, että se trauma-sana itse asiassa on vähän niin kuin kaapattu, että sitä heitellään trauma tätä, mikä on niin kuin trauma. Ja jos me puhutaan niin kuin yksittäisestä traumasta, semmoinen, että joku kokemus ylittää sun sen hetkisen hermostollisen kantokyvyn, ja sulla ei ole kukaan, ketä esimerkiksi kannattelee sua siinä tilanteessa, niin siitä tapahtuu semmoinen tietynlainen ihmisen mielen sirpaloituminen ja dissosiaatio, jolla tarkoittaa sitä, että koska sä et pysty käsittelemään niitä tunteita siinä hetkellä, sun mielessä on semmoinen hieno rakenne, että se irtaannuttaa asioita toisistaan, jolloin sinne dissosiaatioon tulee tietynlainen niin kuin defenssireaktio, ja sitten se tunnekokemus jää tänne, ja se tekee tämmöisen niin kuin sirpaloitumisen. Ja kysymys on, että voiko meillä olla tämmöisiä alitajuisia rakenteita, niin ehdottomasti voi olla, jos me ei olla tietoisia, että me ollaan vaan niin kuin eletään siellä niin kuin tietynlaisessa reaktiossa, että tämä ei ole tapahtunut mun elämässäni. Niin tämmöisiä varmasti, mutta mitä on ihan varmasti enemmän on sitä, että eli Juha Klaavulon kirja Lapsuuden kehityksellinen trauma. Jos puhutaan kehityksellisestä traumasta, niin niitä on meillä kaikilla. Ja se erottelu on siinä on se, että kehityksellinen trauma ei ole semmoinen tämmöinen tapahtuma, vaan se on esimerkiksi semmoinen, että vanhemman on tarkoitus, kun lapsi kasvaa, niin peilata sille esimerkiksi tunteiden säätelyä. Esimerkiksi nyt just vaikka, että miten ihminen on vihan kanssa. Ja jos esimerkiksi aina, kun sä oot vihainen, sun vanhempi poistuu huoneesta. Eli vanhemmalle ei ole mitään kykyä säädellä sun vihaas, niin silloin tapahtuu se, että sä sisäisesti tulee malli, jossa ajattelet, että vihan tunne ei ole ok. Ja jossain kohtaa se lapsi saattaa kokonaan olla tuntematta vihaa, koska meillä tapahtuu tämä samanlainen efekti silloin, että se vihan tunne menee sinne johonkin meidän alitajuntaan tai Jungin mukaan meidän varjoon. Ja sitten tämä voi ohjata meitä kyllä elämässä. Mä uskon, että meillä kaikilla on enemmän ja vähemmän semmoisia, koska kukaan ei ole täydellinen ja kaikilla vanhemmilla on jotain ongelmia, niin varmasti kyllä. Joo, no siitä mä pääsen vaan just siihen kysymykseen sitten, että no jos voi olla, niin mistä me sitten aina tiedetään, että onko tämä niin, vaikka valinta vaihtaa elämänpolkua tai mennä, niin vaikka me tehdään itse tutkiskelua ja me saatetaan alkaa ajattelemaan, että hei, tämä on se mun oma elämänpolku, niin mistä me sitten aina loppujen lopuksi voidaan kuitenkaan tietää, että mitkä kaikki mekanismit vaikuttaa siellä taustalla. Niin kuin siihen, että mihin suuntaan me sitten aina elämässä loppujen lopuksi päädytään. Mä ajattelisin, että siihen vaikuttaa aina monta mekanismia, että moni asia liikuttaa meitä. Ja se elämän mittainen, se kasvun polku on tulla tutuksi näiden eri lainalaisuuksien kanssa. Että jos lainaa Carl Jungia, niin hän ajattelee sitä, että on tietynlainen tämmöinen niin kuin kollektiivinen tiedostamaton, jossa asuu erilaisia arkkityyppisiä lainalaisuuksia, eli eri arkkityyppejä. Ja me täytyy tutustua periaatteessa meidän niin kuin eri puoliin itsessämme, koska ne kaikki vie meitä johonkin suuntaan. Ja sitten esimerkiksi nyt puhuin siitä isästä tuossa aikaisemmin, niin se poistaa sitä, että mulla on myöskin äiti. Mun äitillä on erilaisia niin tendenssejä, positiivisia ja negatiivisia, ne muokkaa mua. Ja mä oon niiden kaikkien summa.
Ja sitten se tiedostamisen prosessi on sitä, että se on vain asteittain sitä sipulin kuorimista, että täältä mua johtaa tämä, täältä johtaa tämä. Ja mä ajattelisin, että se kaikkein tärkein on, että liikkuu johonkin suuntaan. Siinähän sitä oppii sit matkalla ja sitten tehdään kurssin korjauksia siinä, kun mennään. Mielenkiintoista. Katsojat ja kuuntelijoille voisi kysyä, mikä teitä liikuttaa ja mitä mieltä olet ollut tästä jaksosta. Ootko kokeillut perhekonstellaatiota? Kohta kysyn, että mistä sut löytää. Jos haluat tai kiinnostaa, niin miksei mennä sun perhekonstellaatio työpajaan oppimaan itsestä kenties enemmän. Mutta olisi mielenkiintoista tietää, jos olet katsonut myös sen ratkaisukeskeisen terapiajakson John Pihlajan ja meidän välisen keskustelun, niin olisi mielenkiintoista tietää, mitä olet siitä mieltä ja mitä olet ylipäätään näistä asioista mieltä, niin kommentoi tuohon alapuolelle ja kerro, mitä mieltä sinä olet. Ja ootko tutkinut näitä asioita, ja jos sulla on kenties jotain muuta vierasta vielä, ketä suositella tähän mielen syöväri-jakso-sarjaan, niin ilman muuta kirjoita kommenttia ja suosittele jotain vieraita. Niin me otetaan mielellään kommentteja ja vierassuosituksia vastaan myös. Mutta tässä vaiheessa voisi sanoa kiitos, kun tulit, ja voisi kertoa, että mistä sut löytää. Sulla oli tosiaan se Miehen mieli-podcasti, ainakin sieltä löytää. Onko se YouTubessa ja mistä muista kanavista? Jos kiinnostaa perhekonstellaatioaihe ja perhekonstellaatiofilosofia, niin ehdottomasti jos katsoo Miehen mieli podcast löytyy YouTubesta ja Spotify ja kaikki muut. Ja sieltä löytyy paljon jaksoja just siitä, että me mennään tosi syvälle siihen, että mikä meitä liikuttaa, ja eri ihmisiä liikuttaa eri asioita. Että toisilla on viha esimerkiksi haasteena, toisilla on suru, toisilla on tämä ja tämä, niin käydään vähän eri kulmista sitä, mutta mun podcastissa on paljon kaiken näköistä. Mä aika lailla sillä voisin kuvitella, että vähän samantyyppisiä kuin sun jaksot, että eri mielen asiantuntijoita eri kulmista. Ja sitten jos tosiaan kiinnostaa perhekonstellaatio, niin viljamilehtonen.fi, siellä löytyy kaikki tulevat työpajat. Mä menen ympäri Suomea, ympäri, en nyt kokonaan, en ole Lapissa, mutta muuten aika monessa paikassa käyn ohjaustyöpajoja. Joo, Instagramissa on. Instagramista löytyy Jaakko Viljami Lehtonen siellä. No. Niin käykää tsekkaa, ja kiitos vielä, että olet ollut mukana, ja ei muuta kuin näillä puheilla. Siis voisi vielä yhden, jos yleensä jakson vieraalta kysyy vielä, että jos viimeisenä vinkkinä, se voi olla ihan mikä vaan vinkki, se voi olla joku sun alalta tai joku elämänfilosofinen vinkki, niin yleensä minkä viimeisen vinkin jättäisit katselijoille, kuuntelijoille? Menkää kuuntelemaan mun podcastia. No se jätetään siihen, ei muuta. Kiitos teille vielä ja seuraavaan jaksoon. Kiitos.